Niin, nyt tulee lisää maisteluvideoita ja jälleen on sitounaiset kanat. Osa 2. Kyllä. Ja ensin otetaan tämmöstä eeppistä limonaadia. Tämmöstä mansikka hartvallia. Se on tämmöstä kivaa punaista. Semmonen niinku outo maku, joka ei kauheesti muistuta. Aika makeeta. Tää maistuu niinku, tää maistuu jotain kahkilta. Mun mielestä se maistuu vähän metsämansikalta. Niin, niin joo. Nyt onhan mansikka. Aloitetaanko se kana näistä? Vaikka. Kyllä. Nää on siis tämmösiä cheddar-poppareita. Ja ne on tämmösiä. Tämmöset pussis. Jos mietitte, mistä näitä kaikkia saa, niin limu. Sittahessa. Kaikki poppahit sittahessa. Oi, no niin hyvin. Mä tykkään sittahkoppareita. Eli limun nahosana, joo. 7/10 ainakin mulle. 5/10. Nää on niinku... Maistuu paahtoleivältä. Mun mielestä nää maistuu sellaset... Tosi hyvä, että se tarjoaa vielä. Älä nyt ahmi niitä kaikkia. No, ehkä vaihdetaan huokaa. Ei tehdä tässä mitään, ei tehdä tässä mitään tunnin mittaista videota nyt. Niin, sitten otetaan siitä. Suklaapoppareita. Joo. Tällainen. Meillä on tuossa sivulla tommonen avustaja, joka antaa vähän. No, nää näyttää kaudelta. Nää on kyllä hyviä. Mä oon syönyt näitä jossain ennenkin. Tai jotain tää tyyppistä, jotain ihan saman makusta. Varmaan suklaapoppareita. En taas syönyt tuohonsa. Paahtoleipäpoppahista, niin mulle vaikka 8/10. Mulle 10/10. Ja taas sitten on toi suklaani niin siitä vaikka... No joo, otetaan 9/10. 7/10. Sitten on vielä... Kookos. Joo. Tämmöistä. Sininen sopii aina kookokseen. Kaikki missä on kookosta on jostain syystä aina sinisessä pakkauksessa. No se on fakta. Nää on ihan silleen niin kuin yllättävän hyviä, koska mä en tykkää kookoksesta, niin silti ne on yllättävän hyviä, koska tuo alkuvaku on yllättävän hyvä. Semmoinen jotenkin muistuttaa karamellia. Mutta sitten tää loppumaku on semmonen kookos. Tää maistuu niinku tohon oppiselta. Ja mähän siis on aika iso tämmönen kookosfani. Kaikki tommoset, esim. Kookossuklaa, niin se on hyvä, kun siellä on niitä semmosia sileitä palloja. Tai ei palloja, kun niitä semmosia lastuja välillä. Että mulla on nyt kyllä sanottava, että 10/10. 5/10. En juoda saa, mutta ei vaihdeta poppaheita. Tässä oli nää kaikki. No, tässä on pöydällä. Nyt tää oli varmaan... Tässä tota... Tää kestää jo yli 4 minuuttia, niin... Painakaa sitä peukkua tietenkin oikein päin, jäi sinä alaspäin. Ja sit sitä punaista nappia siellä alhaalla. Jos koska... lukee tilaa. Ei joo, tilaa koska... nappia. Joo, koska se auttaa mua. Ja on ihan ilmasta. No. Nyt tää oli kai tässä. Hei.